Eli tänään me testataan, miten ihmiset reagoi, kun nainen kohdistaa väkivaltaa mieheen. Mutta mä en osallistu tähän videoon, vaan mun näyttelijät näyttelee kaiken. Lähdetään toteuttaa. Siis come on, pois tästä. come on. En mä halua. Mennään. Mä halua sun kanssa tulla. Tuu nyt vaan. Tuu. Ei, en mä halua sun kanssa tulla. Mennään nyt vaan. Älä. Mä haluan pois tästä. Ei. Siis Mä haluan pois tästä. kaikki on hyvin. Kaikki on hyvin. Me vaan ratkaistaan nämä meidän asiat. Siis come on. Ei. Älä. Mennään nyt vaan. Tuu nyt. Tuu. Ei, mä haluan tulla. Ei, mä haluan tulla. Joo, nyt mennään. Ei. Joo. Siis mitä meteliä sä nyt täällä teet? Tuu nyt. Mä en halua tulla. Tuu vaan. Mä haluan Tuu. Mennään nyt. Ei, älä. Mennään Älä, nyt. mä en halua Mennään. tulla. Joo. Mä en halua tulla. Joo, tuu. Ei. Nyt tuu Ei, vaan. mä haluan. Joo. Ei, mä haluan. Ei. Älä. Tuu. Come on. El muchacho de los ojos tristes. Sun pitää ymmärtää. En mä halua. Joo. Tuu vaan. Ei, Tuu. ei, Nyt mennään. älä. Joo. Älä. Ei, Mennään. Älä. Mennään. Älä. Ei. Tuu. En mä. Ei. Mä haluan mennä pois tästä. Tuu. Ei. Mennään. Apua. Ei. Mennään. Joo. En mä halua. Tuu. Mikä tapahtuu? Ei Kiitos. mitään. Kiitos paljon sosiaalieksperimentissa. Se oli katsoa, mikä ihmiset reagoivat. Jos tää semmoinen kiva. Kiitos paljon sulle. No hyvä, tämä... Kiitos. Ei mitään, oli hyvä. Kiitos työstä. Joo. Ei, mä haluan. Älä. Joo. Älä. Joo. Mennään. Mä en halua sun Joo, kanssa. tuu. Mennään vaan. Mennään. Come on, mennään. Joo. Come on, mennään nyt. Mitä sä haluut? Mä en halua. Ei, älä. Lopeta. Mä en halua. Älä. Mitä ihmettä? Siis ei, sä tuut munkaan. Ei. Sä tuut munkaan, mennään. Mitä ihmettä? Apua. Mennään vaan nyt, mennään vaan. Apua. Ei. Miksi? Ei. En mä halua. Ei. Älä. Mennään nyt. Mä haluan tulla. Haluan tulla. Apua. Tuu. Ei. Mä haluan. Ei, siis sä et mene minnekään. Oikeesti. Ei, siis mihin ihmeessä sä meet? Mä haluan mennä pois. Ei. Siis Ei. mennään, Ei. siis mennään vaan. Mitä? Mä Mitä? haluan mennä pois. Mitä ongelmaa? Siis mitä? Ei. Mennään vaan. Ei. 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 No. Mun pitää nyt oota. Oota ihan hetki. Ei. Oota ihan hetki. Anna mun puhelin. Ei, siis oota ihan hetki. Ei. Tuu vaan. Tuu tänne. Tuu. En mä tuu sun kanssa. Tuu. En mä tuu sun kanssa. Tuu vaan. Tuu, Ei, mennään ei. nyt, mennään. Älä. Mennään. Ei, mä en halua sun Joo, kanssa tulla. tuu. En mä halua. Tuu. Älä. Joo, siis Apua. En halua sun kanssa. Mennään nyt. Joo, mennään vaan. Mennään.
Mennään nyt, mennään. Ei. Joo, tuu. Mennään. Hei, lopeta. Me ei halua. Mennään nyt, mennään vaan. Mennään. Apua. Mennään vaan nyt, Ei, mä en mennään. halua. Oikeesti. Miksi? Nyt Tuu, oikeesti. tuu vaan, tuu. Tuu. Ei. Joo, mennään. Mennään nyt. Mennään vaan, mennään. Mä en halua. Joo, Mä en tuu, halua. tuu vaan, Ei, tuu. Nyt lopeta mennään, nyt. nyt mennään, nyt Ei. mennään. Joo, nyt mennään. Nyt mennään. Joo, mennään. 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 Joo. Siis mennään vaan. El muchacho de los ojos tristes. Joo, tuu vaan. Joo, tuu. Ei, en mä halua sun kanssa. Tuu, siis mennään vaan. Mennään nyt, mennään. Mennään. Mä en halua sun kanssa tulla. Tuu vaan. Ei, lopeta nyt. Tuu. Oota. Just tuu vaan. Mennään. Come on, mennään. What's going on? Eli meidän tarkoituksena ei ollut näyttää, että naiset ovat aggressiivisempia kuin miehet, vaan katsoa, miten ihmiset reagoi siihen, kun mies kohtaa väkivaltaa naiselta. Jos te näette väkivaltaa mieheltä tai naiselta, olkaa rohkeita ja puuttukaa.